Moi. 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 Moi? Moi. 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 Minä olen. Minä olen. Minä olen Perry. Minä olen. Minä olen. Minä olen. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Kiitos. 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 Thank you. Thank you. Kiitos. Kiitos. Ole hyvä. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. And ole hava?